Kaakaota, vitsi, crazy movie. Mä sen veri. Skullen 11, näkyvyys 7. Ja siinä kuultiin. Mikä meininki? Tänään on aivan mahtava meininki. Mitä ihana audion murros on tällä hetkellä käsillä. Ihmisten kärsivällisyys on jokseenkin kadonnut. Radio on menettänyt merkitystään ehkä sellaisena niin kuin mediana, mikä olisi jollain tavalla uniikki, että sieltä löytäisi jotain, mitä muualta ei löydy. Niin radio on niin kuin pitkällä saanut olla niin kuin osi omassa ekosysteemissään. Sitä ei pystytty niin kuin häiritsemään. Paitsi sitten nyt viime vuosina, kun on alkanut tulee äänikirjoja ja podcastit on vihdoinkin Suomessa yleistynyt. Ja tietysti sitten podcast-puoli, niin ne on sellaisia, mikä on niin kuin lyönyt läpi tällaisessa niin kuin äärimmäisen kiireisessä elämäntavassa, missä ihmiset sitten tänä päivänä elää. Ja tässä on huomattu niin kuin pienestä pelon ilmapiiriä, että tuhoutuuko perinteikäs audio kokonaan. Ja se on mun mielestä tosi absurdi ajatus. Mä oon semmoinen tapaus, että en kuuntele oikeastaan radiota laisinkaan. Not live radio, no. Tosi vähän kuuntelen radiota. Ja itse asiassa podcastejakään ihan hirveästi ei tule kuunneltua. Lähinnä automatkoilla. Auto on ainoa paikka, missä mä kuuntelen radioa. Äänihän on se, mikä siinä on hienoa ja minkä takia siihen rakastuu ja minkä takia mä sitä tein niin kauan, on se, että se on täysin sun näköinen. Sulla on niin kuin tosi paljon päätäntävaltaa tekijänä siihen, mitä sä sanot, miten pääsee sä sanot ja muuta. Ja niin kuin suhun luotetaan. Kun sitten taas esimerkiksi, niin kuin jos vertaa sen perinteiseen TV:seen, niissä on niin kuin todella tarkat ne kuitenkin, että mitä sä oot siinä tekemässä. Tuo on ehkä vähän vaikea, kun tämä on vielä niin kuin ihan vakiintunut täysin noi termit sillä tavalla, että broadcastiksi tehtyjä ohjelmia, niin niitä puhutaan, tai niistä puhutaan podcasteina, niin ne menee hirveän usein sekaisin. Ja sitten kun oikein, että kuka niin kuin saa nimittää itsensä vaikka podcastiksi, voiko ohjelma, joka on tehty broadcastiksi ja mennyt sen jälkeen nettiin, niin voiko sitä sanoa podcastina, vai onko se radio-ohjelma, joka on laitettu vain nettiin. Niin sillä tavalla niin kuin kaikkien vertailujen tekeminen on hirveän haastavaa, kun se termistö on vielä niin kuin kehittymässä parhaillaan. No radio on kumminkin, no sanoa, että se on sieltä aikojen alusta ensimmäinen laite, ennen kuin tuli televisio. Kyllä se sen takia onkin on koko ajan, aina kun ei ole televisiot, niin mistä muualta tietoa saa. Mitä se on podcast? Podcasti on niin kuin NS-nettiversio radiosta, mutta taas sit sillä, että se on ihan tarkoitettu just siis siihen nettiyleisölle. Podcasti on semmoinen, mikä on tuotettu internetissä jaettavaksi, eikä radiossa jaettavaksi. Ja mun mielestä tässä on niin kuin hyviä ja huonoja puolia siinä, että niin kuin tilanne ja aikataulut ja elämänrytmi on kiristynyt ja sitten musaa kulutetaan eri tavalla. Et silloin kun tekee radiojuttuja, niin pitää tehdä myös kompromisseja, koska pitää miellyttää kuulijaa, koska silloin me tarjotaan sitä audiota virrassa mukana. Kuulija ei pysty tekemään itse sitä valintaa, että klikkaan tämän päälle, vaan jos kuulija kuuntelee radiokanavaa, niin pitää olla oletus siitä, että keskimäärin tietää, mitä sieltä tulee. Keskimääräinen kuuntelija kuulee siitä 4 tunnin showsta sen 20 minuuttia. Niin mitä järkeä sun on niin kuin tavallaan tehdä sitä 4 tuntia? Sunhan kannattaisi mieluummin tehdä 20 minuuttia hyvää, joka sitten kun tämä ihminen haluaa sen nauttia sen annoksen, niin se on se 20 minuuttia timantti, eikä vaan niin kuin 4 tuntia hädissään jotain. Ja podcastissa ei olla niin kuin tilivelvollisia minkään radiokanavan brändille tai identiteetille tai millekään ohjelmaslotille, niin silloin ne ohjelmat voi muotoutua niin kuin paljon vapaammin ja voi ottaa ehkä enemmän riskejä. Ja voi tehdä niin kuin enemmän teoksen näköisiä ohjelmia ja teoksia. On totta kai eri kuulijakunnat podcastilla ja radiolla, koska sehän on niin kuin on demand ja podcastiinsa hakeudut. Kun taas